No, treenien kautta hän hyökkää valmistautuu siihen, että toistojen kautta erilaisia tilanteita. Ja heikkouksia ja vahvuuksia, niitä molempia pitää kehittää koko ajan. Minkälaisia harjoitteita? No, se vähän riippuu keskityspalloon, eka tatsi, mitä sä otat, minne sä otat sen ekan tatsin. Ja tulee keskitys, että otat sä sen tatsin vai vedät sä niinku ykkösellä. Mutta se on kaikkea tommoista, että siihen liittyy tosi monta juttua. Maalintekijä on se, joka tekee niitä maaleja, ja sanotaan näin, että on aina oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Et sekin on semmoinen taito, jonka hyökkääjällä on, että se osaa haistella sen oikean paikan, missä on, mihin pallo voi niinku pomppia, ja sitten siitä pistää niinku helposti sisään. No, kyllähän se on aina hyvä tunne tehdä se maali, että ei sitä oikein osaa hyvällä silleen, että niin jokaisen mitään myös kokea itse. Mutta kyllä se on semmoinen tunne, että aina kun sä teet sen, niin sit sä haluat tehdä niinku lisää. Että se on semmoinen ainutlaatuinen tunne.